Kuvataan pikku video siitä, että miten nämä Audin latausluukut toimii. Tässä on Audi Q6 e-troni, aivan uusi. Ja tässä on hienosti, tässä on itse asiassa 2 latauspistettä. Tässä vasemmalla puolella ja oikealla puolella 1. Se on pikkasen jäässä, eilen tuli lunta ja oli loskaa ja kaikkea. Mutta tollanen löytyy toiselta puolelta myös. Elikkä tuolta. Samanlainen, se on siinä yöllä ollut latauksessa. Ja avataan tosta ovet. Ja tää on kiva juttu itse asiassa kanssa. Täällä on tällainen nappi, jolla saatiin otettua tämän latauksen tosta irti. No nyt näyttäisi olevan latauslukko jotenkin ehkä vähän jäissä. Katsotaan meneekö se tosta kiinni. Ei se ole. No nyt se menee. Pikkasen jäykkää. No niin, siinä kiinni. Ainoa, että se ei mennyt ihan kiinni, koska näyttäisi vähän siltä, että siellä on pieni rako tuolla nyt. Siellä oli vähän jäätä välissä, mikä on aika normitilanne Suomi-olosuhteessa. Sinne menee latauksen ja yön aikana jäätä ja lunta ja sitä ei sieltä aina ihan hirveän helposti pois saa. Oot mennyt lukkoon, mutta aukaistaan sen tosta uudestaan. Saadaanko me tätä uudestaan aina auki? Ei ainakaan tosta lähde painelemalla millään. Eli nyt se on pikkasen erätilaa. Avataan ovet. Ei näköjään mennyt etälämmitys päälle autossa, vaikka laitoin sen tuossa 20 minuuttia sitten. Jäi ne auto edelleen. No ei kiinnitä siitä huomiota. Mennään katsoa tänne sisälle. Saataisiko me se täältä sisältä auki. Pistään tosta, painetaan lataus ja sieltä tässä lukee, että sulje latausluukku. Mehän suljettiin se just äsken. Ei mitään laittaa avaa lataus, sulje luukku. Kävikö jotain? Edelleen samannäköinen. Ei, siellä se sekoilee yksi. Miten vitus tää meni jo pois päältä? No ei mitään, painetaan tosta avaa latausluukku. No nyt se tietenkin sanoo, että mä voin avata vaan ton vasemman luukun. Se ei edes anna avata tätä oikeaa luukkua, koska se on tämmössä jumitilassa. Eli vaan vasenta voidaan avata, mutta ei se mitään, painetaan tosta avaa. Mitäs käy siellä? Ei siellä käy yhtään mitään. Se on jumissa siellä. Ja täällä lukee, että sulje latausluukku. No nythän meillä on ikään kuin pieni tenkkapoo-tilanne päällä. Mennään katsoa, saadaanko me tätä millään auki. Ei oikein painelemalla, ei oikein millään muullakaan. Ainoa, minkä mä nyt oon tähän mennessä keksinyt, tonne kato, kun voimakkaasti kun laittaa sormet väliin ja vääntää sen väkisin tuolta, niin silleen me saadaan se auki. Nyt sitten joka kerta pitäisi olla skrapaamassa ja puhaltamassa tätä tuolta tyhjäksi. Voi voi. Mitäs audio itse mieltä? Pitäisikö tässä olla joku muovinen sorkkarauta? Ei tää mene edes kiinni. Mennään katsoa sisältöiskosta ja paina sulje luukku. Kyllä se jumissa on. Että tällaista tällä kertaa. Audi Q6 e-tron. Siellä on nyt 10 astetta pakkasta. Otetaan jatkovideo tuohon edelliselle. On ovi auki, löydään ovi kiinni. Tää voi vittu, tää ei mene edes niinku kiinni tää ovi. Jumalauta. Kato, nyt se meni. Sinne. Hyvin alku. Ja tässä ajassa tää auto menee jumalauta lukkoon. Voi vittu. Ja ei uudelleen käynnistys. Ja lisää video 3. 8 metriä ajettu. Siellä on nyt erilaista varoitusta päällä. Täällä. On etäisyysvaroitinta, kaistalta poistumisvaroitinta ja aktiivinen etuavustinjärjestelmä ja hätätila-avustin ja liikennemerkkien tunnistus ja
Voi voi. Auton tila. Siinä. 35 metriä ajettu. Tulee lisää varoituksia. Kaukovalli-assistentti ei ole päällä. Kyllä nyt on, mutta hieno. En tiedä mitä sanois.